Tuore kirjolohi Vile, mistä on tarkoitus tehdä graavilohi. Ensimmäiseksi tarkistetaan, että tämä on Gray-leikkaus, eli tässä ei ole ruotoja, mutta jos on semmoinen, niin tästä kannattaa nyppiä aina kaikki ruodot pois, niin se on sitten mukavampi syödä, kun ei tarvitse ottaa ruotoja enää pois. Lohen saa maukkaan, kun siihen ennen kuin laittaa suolan, laittaa vähän sitruuna esanssia. No niin, suola on sitten sellainen, että käytän aina ihan näin vapaasti sitä, että yritän mahdollisimman tasaisesti, ettei tulisi valtavan suolainen, ja se on semmoinen, että sen harjoittelemalla jollain tavalla sitten oppii. No niin, eiköhän nyt suola olisi ihan sopiva. Sen jälkeen laitetaan sokeri. Ja sokeriakin mä laitan jonkun verran, niin se tasaa sitä makua. No niin, nyt se on valmis. Ja sitten otetaan tuore kelmua ja laitetaan näin, ja sitten jääkaappiin, ja seuraavana päivänä se on syötävää. Ja sitten mikä on hyvä, jos on hyvä savustusastia, niin sinne vähän katajaa ja sinne tämä kalaa ja semmoinen vajaa puoli tuntia, niin minusta siitä tulee aika hyvää makuinen, ja kyllä se graavilohennakin maistuu ihan hyvältä, että kannattaa kokea.